Valmiit! Nyt! Värijakso! Hyvä! Muista pysäyttää sinne ylös. Mene vaan! 2. Hyvä! Niin. Yleisö, kannustus! Käydä vaan! Mene ylös vaan! Hyvä! Pidä vaan! 3. Hyvä! Muista jotta pitää siellä ylhäällä, se täytyy olla pysähyksissä se tänne. 3 kertaa. No niin, vielä vaan! Käännä vaan! Hyvä! 4. Oi, nyt meni paremmin jo. Vielä vaan! Oli hyvä nostaja. Anna mennä vaan. Käännä vaan! No niin, jalat mukaan vähän! Hyvä! Lykkää! 5. Hieno! Aika on. No niin! Vielä vaan! Kuilla hetki. Aika on puoli minuuttia, anna mennä. 5 on. Tartu kiinni. Jaksaa vielä. No niin, muutama vielä. No niin, ja sieltä käännät vaan, hyvä. No niin, nyt jalat mukaan! Sieltä vaan, lykkää, hyvä. 6. Hyvä. No niin, nyt huolella vielä 1 ainakin. 1 täytyy tulla vielä. Käännä vaan. 6.